Me tiehes. Me itse. Mitä? Niin, että menisit itse. Vaikka töihin. Mähän oon toimitusjohtaja. Haha, just joo. Mun veli on vaikka sitten pääministeri. Siis, mut eihän koirat voi olla pääministeriä. Tai niinku, eihän koirat voi edes puhua. Ite sä änkytät? Minähän olen tässä se, joka osaa puhua. Heitä pallo. Se pallohan on tuolla. Miksi sä ite haista? Mä oon nähnyt sun Minecraft-salasanan. Mä käyn nakkaa sun timut laavaa, jos et heitä mulle sitä palloa. Nyt! No, mutta vaihan mun salasanan, niin sit pääsis. Luuleks sä tosissas, et en mä tietäis sun muitakin salasanoja? En usko. Instagram, heppakoira-ykk, YouTube, Ronion. Okei, mä heitän sen pallon. Heitä uudestaan. En. Op, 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 op. Okei. Heitä uudestaan. Hei, ihan oikeesti mä oon muutakin tekemistä tässä. Mitä muka? No, mun täytyy editoida yksi video. Ai VKKV. Niin. Milloin se tulee? No, en mä tiedä. Sä oot editoinut sitä jo 2 kuukautta. Pitäisikö tällä kertaa editoida se, herra toimitusjohtaja? En mä nyt kyllä pysty heittämään tota palloa sulle. Mä pissaan lattialle. No etkä pissaa. Heitä pallo. Heitä. Mitä täällä tapahtuu? Puhutko mun koiralle?